Joo. Tois taas yksi huikee etappi saavutettu. Oh Ray. Oh man. Joo. Oli siinä kuvissa jotain mainintaa hyvistä maisemista, mutta eihän noin ihan mainoskuvista valkenen. Joka puolella helvetin korkeita vuoria. Mikälainen näkymä me saadaan tuonne meidän huoneeseen? Ihan sama ikkunat mihin päin vaan. Ja tälläkin alueella on varoitus karhuista. Mitä ne on? Mä tiedän. Tämmösen kinkun kannan hirveen myöhään liikkuu. Karhut tulee. Joo, mennään kattoo mitä meillä on huoneessa.